Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden videon pariin. Tänään me haastetaan Snipux HD FIFA 23 pelissä. Eli tää taitaa olla itse asiassa ensimmäinen kerta, kun me pelataan FIFA 23 Ultimate Teamia vastakkain PlayStation 5. Tässä on mun tiimi, jolla me lähdetään Snipux haastamaan. Mä en ole ihan varma, onko mä tällaista tiimiä ennen teille näyttänyt, ainakin joitakin näistä pelaajista ihan varmasti. Sieltä löytyy kärjestä Tammy Abrahamia, 92. Kattokaa näitä statseja, 116 peliä pelattuna, 230 maalia ja 32 syöttöä. Sieltä löytyy Diabia, Mavididia, Makelelee, Payettia, Sissokoa, Trippieria, Ruben Diasia, Kimpembeä, Ashley Colea sekä Edersonia, ja vaihtopenkki näyttää tällaiselta. Seuraavana luvassa on katsoa Snipuxin tiimi. Mä en oo itse sitä katsonut. Mä äsken pyysin Nuuttia lähettämään kuvan WhatsAppiin, joten me vähän niinku samaan aikaan reagoidaan siihen. Joten mua vähän jännittää, mut mennään kattoo se nyt. voi. Mä näen sen tiimin nyt ja mä laitan sen teille tähän nyt auki. Eli niin kuin näette, se on jokseenkin parempi mitä meidän tiimi. No kärjestä sieltä löytyy Team of the Season Lionel Messi, 98 rating. Se ei tuu oleen kiva. Mä voin vaan kuvitella, miten se neppailee meidän Ruben Diasin ja Kimpemben ohi ihan tosta vaan. Mä toivon, että tästä ei tuu mitään 10-0 matsia. Vasempana laitahyökkäjänä toi Vinicius Junior. Mikäs kortti toi onkaan? Onks toi Foot Birthday? Taitaa olla. Snipuxhan sai ton paketista silloin, ja toi on kans, Vinicius on niin hyvä tässä pelissä. Sieltä löytyy Tots Diabia, vähän parempi Diabi mitä meillä. Goretzka, Kimihiä, Modricia, Alfonso Davisia, sama Kimpembe mitä meiltä löytyy. Toty, Eder, Militao sekä Toty Courtois, eli Snipuxin lempitiimistä totta kai löytyy kaksi Toty pelaajaa. Ja Frimpong sitten oikeana laitapakkina. Ja no totta kai sieltä vaihtopenkiltäkin löytyy sama toppari mitä meiltä, eli Ruben Dias, mitä muuta sieltä näkyy. No, ei noit tarvii näyttää, mä teette varmaan niitä näe, mutta sieltä löytyy muun muassa 92 Pappe, 95 Alexis Sanchezia ja vaikka mitä, mutta kaiken kaikkiaan aivan loistava tiimihän Snipuxilla on, että jos me toi halutaan päihittää, niin kyllä se niinku töitä vaatii. Mulla on tänään vähän kurkku vielä kipeänä, joten sen takia mä ehkä puhun vähän tälleen hassusti. Mä tuun juomaan tänään paljon vettä. Toivottavasti se ei vaikuta sen suuremmin suunnitelmiin, mutta pidemmittä puheitta, mennään siihen matsiin ja toivotaan, lähdetään voittoa hakemaan, mutta vähän ehkä kuumottaa nyt. No niin, sieltä se snipermonni Loimaan United-tiimillään pääseekin. Mä en ihan ehtinyt näkee 88 hyökkäys, ei molemmilla oranssit puvut. PSG, mikäs mulla täällä? Mä en edes oikeesti tiennyt millainen vieraspuku mulla on. Mä oon pelannut koko saakelin, koko tämän FIFA 23 tuolla oranssilla Hollannin kotipuvulla. Pistää tosta lataukseen ohjain, niin on mulla joku selitys siitä, jos häviän, että ohjain oli latauksessa, ei pystynyt keskittymään. Okei, no niin. Katsotaan, miten peli lähtee käyntiin. Mua vähän henkilökohtaisesti totta kai jännittää. Sieltä se tulee heti Alfonso. Tavoite on se, että me ei päästä 10 maalia. Meillä ei ole mikään kauhean hyvä veska siellä tänään, se on Ederson. Mä en tiedä, miksi mä en ole hankkinut mitään parempaa. Mä en ole missään kohtaa edes tykännyt siitä. Kaksi ja puoli min saa pelattu. Mä en jotenkin yhtään pysty nyt. Mulla ei ole yhtään fokusta tässä hommassa nyt, musta tuntuu. Siis, ja lagaa vielä netti. Näittekö? Mistä välistä se oikein meni? 10 min saa pelattu. Vinicius pistää 2-0. Kyllä se menee uhkaavasti sinne 10 maalia kohti. Toinen tavoite, mitä me asetetaan tänään, on se, että me tehtäisiin yksi maali. Se olisi myös semmonen kiva. Nyt Mavididi. Mavididi heitetään läpi. Tosta chippiä. Ja hei! No, musta tuntuu, mulla on semmonen pieni aavistus, että Snipux olisi tullut tahallaan vähän vastaan. Tosta Tammy olisi vaan ottanut sen pallo.
No mutta joka tapauksessa todella hyvä viimeistely Mavididiltä, ei mitään häneltä pois. Mutta jotenkin mulle tuli, tai siis Snipuks halusi testata, että osaanko mä yhtään chipata tässä Fifassa. Ja kyllähän mä osaan, kyllä mä mitä vaan tässä Fifassa osaan, mutta en vaan osaa oikeaan aikaan mitään tehdä. No, pientä läpyskää siihen. Nyt on paha paikka taas. Banjot soi ja 3-1. Se on 3 maalia 19 minuuttia. Se olisi noin 6 maalia 40 minuuttiin, about 7 maalia yhteen puoliaikaan. Eli tällä hetkellä mennään semmoisessa 14 maalin keskiarvossa, jos tahti jatkuu samanlaisena, eikä siinä voi se tästä vielä kiihtyäkin. Tammy Abraham, musta tuntuu, että toi Tammy Abraham ei ole ehkä ihan paras kärkihyökkääjä just Snipuksia vastaan. Se on 23 minsaa pelattu. Se on 4-1. Ehkä mulla löytyy pari selitystä vielä tälle ahdingolle. Nyt Diaby. Diaby! Karkaa pallo. Tosta. Abraham. Siitä Mavididi. Ja hei! Saadaan päivän toinen maali. Se on aika yllättäen. Mavididi ei noin niinku yleisesti mulla ihan hirveästi maaleja ole tehnyt. Mutta sitten jostain syystä Mavididin taika puree juuri Snipuksia vastaan. Se on 5-2. 7 maalia nähty. Kevyeseen loistava liukutakli. 30 minsaa pelattu. Niin kuin sanoin, 7 maalia nähty. Onneksi ihan kaikki ei sentään mun päähän. No melkein kaikki. Nyt menis tuhalla. Nyt oli liian ennalta arvattava. Sen näki Snipuksista. Tai Snipuks näki musta jo kaukaa, että mitä mä tuun tekemään. Snipuks tietää mun pelin kuin omat taskunsa. Ei siitä epäselvyyksiä. Tosta. Nyt menis Abraham. Tosta. Ai. Saadaan kuitenkin kulma sieltä. Pistään tohon. Tosta. Nyt tulee aika helposti maalivahdille. Voi. Mutta hei, ei olla nyt yli kymmeneen minsaan päästetty yhtään maalia. Ollaan ehkä saatu mitä rikettä siinä? Oliko se paitsio vai mikä siinä sitten oli? Ollaan ehkä jopa saatu vähän pelistä kiinni, kunnes sitten toi Messi pistää. Kyllä tää niinku sinne 10 maaliin menee väistämättä. Okei. Siis hämmentävän tasaiset statsit. 7 vetoa nuutilla. 6 maalia, meillä 4 vetoa, 2 maalia. Ei siinä. Diaby tulee nyt pois. Mä pistän. Kenet mä pistäisin? Pitäisikö pistää Mane? Mane tilalle. Ben Yedder voisi tulla tuohon Payetin tilalle vähän kämiksi. Makelele pois. Siihen Tonali. Mä pistän myös Casemiron kentälle. Muita vaihtoja ei ainakaan vielä. Katsotaan vähän, että miten peli etenee ja sen mukaan lähdetään kikkailemaan vielä lisää vaihtojen kanssa, mutta ei ole mitään sen suurempaa tarvetta ainakaan vielä. Vielä, koska sen verran hyvin tämä peli on mennyt. Läppä. Mua ärsyttää, että mä en saa nyt tuota Tammy Abrahamia mitenkään peliin mukaan. Se on ehdottomasti mun paras maalitykki. Olen tehnyt 100, mitä se oli? Johonkin 130 otteluun. 200, ei kun se oli joku 116 ottelua ja 230 maalia, mutta Snipuksia vastaan ei ole kyllä mihkään päässyt. Yhden maalipaikan sai, sen hassas, ja eipä siitä sen enempää. Nyt nämä on kyllä tappavia nämä Snipuksi hyökkäykset. Kaikki menee. Tonalia haetaan. Nyt Tammy Abraham. Näytä niille. Näytä. No niin kuin voimaa on. Tosta! Ai, Diaby. Ai, kun niin meillä on Mane siellä, eikä ole, ei ole enää Diabya. Casemiroa vedetään kuin metrin litraa siinä. En tiedä, oliko mitään järkeä tossa. Tai tiedän, että ei ollut. Nyt pitäisi keksiä attackingia. Mä en uskalla laittaa, koska meidän puolustus on jo muutenkin. Se haiskahti vähän paitsiolta, mutta sitä se ei ole. Ja chippi menee maaliin, vaikka en ottanut käytännössä ollenkaan Edersonia edes vastaan. Se oli mielenkiintoinen ratkaisu, se. Miten voi olla näin paha? Ei kyllä mitään järkeä tässä meidän pelissä nyt. Ei mitään. Onneksi on revanssi tämän matsin jälkeen. Kuvataan myöskin
Snipuksin kanavalle. Voi toki olla, että se video on todennäköisesti jo tullut ulos, mutta kuvataan siis eka mun kanavalle ja sitten Nuutin kanavalle, ja tää menee aivan kusisesti tää homma. Eihän tästä tuu nyt yhtään mitään. Miten me voidaan menettää aloituksesta pallo? Noni. Nyt Abraham. Ei, miten se ei saa sitä maalia? Tosta. Ei vaikka kuinka. Kyllä sille yritetään nyt tarjoilla. Noni. Mun kaksi puolustajaa on kenen Diabin rinnalla. Ei saa palloa. Noni, Mavididi hakemaan hattutemppua. Tosta. Unbelievable. 11-2. Ei Messin oikealla mee tosta maaliin. Päästäkää mut pois. Mitä mä yritin? Mä en edes tiedä itekään. Missä mun hyökkäät on? Noni, Penjeter menis. Ei. Snipuks teki klassiset, tuli vähän tolleen ärsyttävästi vastaan ja siirsi pelaajaa tai maalivahtia. Oisko mitään? Ei. Ei, siis... Miten voi jokainen mennä? Miten voi? Mä tiedän, Snipuks on varmasti ihan niinku loistava viimeistelee. Mut miten voi jokainen mennä silti sisään? Ihan jokainen veto. En ymmärrä. Ja nyt taas lakaa. Siitä. Hei, voitteko nyt yrittää? Voitteko, ette te nyt oikeesti päästä enempää? Ihme, kun siitä ei tullut uutta kulmaa. Ehkä mä en sano mitään tästä pelistä. Kaks 10.10 ja 9.8. 13-2. 18 vetoa, joista 13 maalia. 5 meni sit vissiin ohi. Ja meillä 9 vetoa. Me saatiin muutama hyvä paikka tohon loppuun, mutta eihän tätä niinku... Ei tätä voi kyllä... Ei tätä voi kyllä kaunistella, ei sitten millään. Ehkä pitää vaan lopettaa tää video. Siis yksi taas suurimmista nöyryytyksistä mitä hetkeä. Se on hauska, jos me pelataan kickoffia silleen, että me ollaan lähekkäin vastakkain niinku tavallaan paikan päällä oikeesti, niin sit mulla on ehkä joku chanssi, koska se on vähän erilaista, mutta tää on kyllä... Tää on ihan mahdotonta. Mä lopetan tän videon nyt. Se on moi.